Moi YouTube, täällä taas Pelikeparty. Nyt kuvataan mun kaverin kanssa. Se on tuossa maassa, niin eiköhän mennä sinne jostain nyt vaan lataa. Niin, se viime video oli vähän semmonen, mutta se oli tarkoitus koska se on nimellä Höpötys. Se video, siis joo, toi kuulosti vähän pöljältä, mut joo, no niin, mä menen mun kaverin kanssa, että mä varmaan kerron sille, että mä puhun näissä videoissa, koska se ei vissiin tiedä. Mä en edes tiedä, missä se asuu, mutta se on mun kaveri, niinku tiedätte kyllä varmaan. No mikä tässä nyt? Voi juma. Joo, tässä kestää näköjään aika kauan. Niin tosin nämä videot niin pisiltään 10 minuuttia, eli no siis se on niinku aluksi sopiva aika, mut sit kun tulee vähän nyt tilaajia, jos te tilaatte mut, niin sitten tulee ehkä niitä puolen tunnin videoita ja muuta. Joo, tää netti tosiaan on seko, koska no sen mä voin kertoa, että mä ainakin asun Posiolla, mutta muuta mä en kerro, koska sen te kuulette varmasti jatkossa. Se on ihan silleen niin giveawayta tulee, jos tulee nyt ihan aluksi vaikka 10 tilaajaa. Se tossa oli se mun kaveri, joka just näköjään lähti. Okei. Joo, tosin mitähän mä tekisin, kun se toi mun kaverikin lähti. Ekkonen, ne on tehnyt täällä jotain, mistä mä en edes tiedä, koska jaa, just niin. Voi juma. Otetaanpa uusiksi tää. Oi! Vippiin mä en varmaan mene, koska muuten tietää sitten salasanan, eli master. Vähän lakaa, koska se ei oo täällä, ainakaan mun tietääkseni. Okei, tossa on joku tyyppi. Noi. Mä pännään to. Siis, koska mä kuvaan teille, vai? No niin. Se jätkä. No voi, että lähti se toinen kaveri. No niin, nyt me ollaan Mastakissa. Otas, kenen mä otan. Ja tää on nyt vaihtunut tää owner. Tää oli mikä 999 Devils 999. Toi Veetitsi 1 mun kaveri. Joo, tosiaan se on varmaan maksanut siitä vipistä.
Joo, mä en tosin... Tätä salasanaa se on vähän... Sanonko mistä? En mä sano. Totta kai. Vittu. Fucking... No, mikä tuli? Wales. Noin. Joo. No niin. En mä halua vaikka toi nyt on game. Vai? Mä tykkään enemmän housista. Kattokaa nyt tätä mun settiä. Nyt jos mä lärväisin ton tyhmän horsen muhun, niin hyi. Ei. Joo, mutta eiköhän lopetella, kun aika alkaa kohta loppumaan, eli nähdään seuraavassa videossa. Moikka!